Joo, hyvät läsnäolijat. Tervetuloa tähän Työväenliikkeen kirjaston ystävien järjestämään Studia Generalia tilaisuuteen. Meillä on vuodessa 5-6 kappaletta tällaisia. Tämä on tämän vuoden viimeinen. Seuraava on tammikuun 24. päivä ja silloin perehdymme näihin tähän suomalaista Natsi-Saksassa palvelutta pataljoonaa koskevaan kirjaan, jonka nimi on Akaristin jotakin, ritarit tai soturit tai muuta sellaista. Mutta tänään meillä on eduskunnan entisen pääsihteerin ja Supon entisen Suopon. Kirjassa on hyvin tarkkaan todettu, että oikea nimi on Suopo, oikea lyhenne on Suopo. Suopon entisen johtajan Seppo Tiitisen kirja, johon kirjoittajana on myös Pekka Ervasti, toimittajana tunnettu henkilö, ja kirjan nimi on Vakoilijoita ja veijareita. Kannen kuva, niin sanoisin, että ainakin veijari, mutta tuskin vakoilija tässä, koska Suopan tehtävä kai oli paremminkin vastustaa vakoilua kuin harrastaa sitä. Ja ajatus on, että päivän tai illan kulku pari tuntia menee siinä perinteisessä muodossa, joka meillä näissä illoissa on ollut, että ensin annetaan kirjoittajille puheenvuoro halutun mittaisesti, puolen tuntia tai jotakin tällaista, saa olla runsaskin, ja sitten koitetaan, ja yleensä onnistuneesti on koetettu saada aikaan keskustelu, jossa keskustellaan kirjasta ja joissain tapauksissa maailmasta yleisemminkin. Mä en nyt rupea kirjaa esittelemään, enkä muutenkaan tämän pitempään puhumaan, koska ajatus on, että tekijät puhuvat. Tosi Laura Viita on sanonut, että tekijät vaijotko, kun teokset puhuvat, mutta tässä tapauksessa kuitenkin tekijätkin puhuvat. Eli Seppo, ole hyvä. Niin. Kiitoksia ensinnäkin kutsusta tänne ja hyvää iltaa kaikille. Hyvää joulualusta. Ja oikeastaan tämä yleispuheenvuoro kuuluisi sille, joka varsinaisesti kynää on pyörittänyt, eli Pekka Ervastille. Ehkä muutama sana siitä tekniikasta, jolla tähän kirjaan on päädytty. Mullahan ei ollut suurtakaan halua eikä harrastusta ryhtyä muistelemaan yhtään mitään, mutta eri käänteissä niin hihasta vetäjiä oli nyt niin runsaasti siitä, että jotain pitäisi kättä pitempään saada niistä vuosista paperille, että sitten tietyssä vaiheessa vastarinta murtui. Sitten tietysti rupesin vähän miettimään sitä, että miten se parhaiten paperille kääntyy. Ja nyt erityisesti näiden eläkepäivien koitettua, niin minä totesin olevani jo sen verran loivaliikkeisessä tilassa, että en ota sitä vaivaa, että itse sen koko kynänpyörityksen hoitaisin. Ja sen takia sitten oli mietinnässä se, että kuka se kivuttomimmin ja lopputuloksen kannalta parhaalla tavalla voisi tehdä. Ja sitten näitä ehdokkaitahan nyt oli useampia, mutta kun Pekkakin sattui ilmoittautumaan halukkaaksi, niin siinä nämä pyrkimykset kohtaantuivat. Parempaa ei kerta kaikkiaan ollut varaa. Mutta jatka. No joo, mutta siitä mentiin. No sitten tästä materiaalista. Siis perusmateriaalihan on ne muistinpanot, joita minulla on siitä Suopo-ajalta nimenomaan keskustelusta presidenttien Kekkosen ja Koiviston kanssa.
Ja niiden historiahan on semmoinen, että presidentti ja Rouva Koivisto olivat joskus vuoden 1993 paikkeilla puhemies Ilkka Suomisen kotiin kutsuttuna illalliselle, ja minutkin oli sinne joukonjohtoksi sitten kutsuttu. Ja sitten kun oltiin kahvi- ja konjakkivaiheessa, niin presidentti Koivisto puhkesi puhumaan, että mä nauhoitettiin kaiken muun paitsi nämä meidän kesken käydyt keskustelut. Ja hän kysyi sitten, että voisinko mä tehdä yhteenvedon niistä meidän tapaamisista, joita oli 130 kappaletta. Ja vuosien 81 ja 90 välillä. Ja minä sitten tutkin sitä tilannetta ja totesin, että en minä mitään yhteenvetoa niistä pysty tekemään, niin, vaan että ainut tapa niiden arkanvarpeiden hyödyntämiseen, joita mulla oli niistä tapaamisista tallella, on se, että joku kirjoittaa ne puhtaaksemme. Ja sitten olin presidentin yhteydessä ja sanoin, että jos presidentin kansliassa sattuisi olemaan konekirjoituskapasiteettia, niin minä voisin nämä töhörrykseni lähettää sinne. Ja sitten toki tarkastan, että onko ne oikein ymmärretty vai ei. Ja sillä tekniikalla se sitten syntyi noin 250 liuskaa konekirjoitustekstien, niin siitä syntyi. Ja samalla tekniikalla sitten presidentti Ahtisaaren aikana sitten puhtaaksi kirjoitettiin. Me kävin Ahtisaarelle viemässä ne Kekkosen ajan muistiinpanot ja nekin tuli samalla tavalla sitten puhtaaksi kirjoitettua. Ja ne on ollut nyt sitten Pekalla keskeisenä materiaalina. Ja sitten toinen materiaalilähde on se, että me vajaa 30 kertaa istuttiin Tunturikadulla aina 1,5–2 tuntia ja tietyn ennakkosuunnitelman mukaan käsiteltiin eri aiheita ja nauha pyöri. Pekalla oli kysymyksiä ja minä parhaani mukaan yritin vastata ja Otava sitten kirjoitti nämä nauhat ulos. Ja siltä pohjalta Pekka on sitten tekstit tehnyt ja minä olen sitten tarkastanut niin, että ne vastaa sitä tapahtuman kulkua, mikä minun tämänhetkinen muistini myötä antaa. Ja sillä tavalla se syntyy. Tässä on kolme osaa. On ensin tätä lapsuus- ja nuoruusvaihetta, kouluvaihetta, armeija ja ensimmäistä työpaikkaa. Ensimmäisiä työpaikkoja koskeva luku ja sitten on se suopovaihe, joka on kaikista laajin. Kun se nyt näyttää olevan semmoinen vallitseva ominaisuus, että jos siellä piipahtaa, niin siitä ei sitten niistä karvoista eroon pääse. Kun siihen liittyy nyt tietty mystiikka, niin se vaihe se ihmisiä kiinnostaa, vaikka se nyt täällä minun uralla niin oli vaan se 12 vuotta 5 kuukautta. Ja sitten kun se jäi siihen eduskuntapalveluksen väliin, ja vaikka sitä eduskuntapalvelusta kaikkiaan oli sitten yli 31 vuotta, niin se ei nyt enää tässä loppulaskennassa näy painava yhtään mitään. Silloin 78, kun minut suopoon sitten komennettiin, niin silloin oli semmoinen välipuhe silloisen pääministeri Sorsan kanssa, että hän hoitaa minut siitä aikanaan poiskin. Ja piti lupauksensa, minun se sanottava. Ja mutta siinä vaan oli se, että johan 80-luvulla, en muista milloin ensimmäisiä kertoja oli semmoisia pyrkimyksiä ilmassa, niin presidentti Koivistolla aina oli kyllä hyvin painavia syitä, minkä takia juuri silloin
ei ollut mitään mahdollisuuksia harkita semmoisia. Ja sitten ne vaihtoehdot, mitä olisi ollut sieltä, sen suopokauden jälkeen, niin ne useimmiten oli presidentti Koiviston mielestä valtiovallan arvovallan kannalta sopimattomia. Et niitä ei voinut siltäkään kannata harkita. No mut sitten 80-luvun lopussa niin presidentti Koivisto ilmoitti, että hänen puolestaan voi ruveta sitten jotain katselemaan. Ja sitä sitten katseltiin silloin se ulkoministeri Sorsan kanssa presidentti Koiviston Kiinan valtiovierailulla, kun oltiin Kantonissa, Guangzhoussa. Siinä oli ensin ollut aamulla semmoinen vihannestorikäynti, jossa oli tutustuttu muun muassa. Se oli lohikäärme ja jaloperon taistelu. Se keitto nimeltään, se tarkoitti kissakäärmekeittoa. Ja meille oli esitelty siellä ne myrkkykäärmeet, jotka oli kaikista maukkaammat, ja sitten myöskin niiden kissanpoikien vatsalihakset, miten muhkeita ne olivat. Ja odotettiin sitä lounalla sitä luvattua keittoa, niin siinä oli pieni tauko, ja Sorsan kanssa pohdittiin silloin sitten sitä, että mikä se voisi olla se minun tuleva sijoituspaikka. Ja minä en silloin tiennyt, että minä keskustelin henkilön kanssa, joka oli päättänyt ryhtyä eduskunnan puhemieheksi kahden kuukauden kuluttua. Mutta niinhän siinä sitten oli. Ja siinä nyt sitten tuli semmoinen johtopäätös, että ei millekään erityissektorille kenenkään uri eteen sovi ajautua, vaan se, joku semmoinen yleismiesjantunen se homma voisi olla, ja sitten työnimenä oli sitten tämmöinen suuren Heittilän paikka Timbuktussa. Ja siltä pohjalta sitä sitten siinä kehitettiin, ja siihen se sitten jäi. Ja silloin muistettiin kyllä, että silloin eduskunnan apulaispääsihteeri Mauri Mandelin meidän molempien mielestä oli kyllä jo niin hiton vanha mies, että sen piti kohtapuoleen jäädä eläkkeelle, niin kuin jäikin sitten 1,5 vuoden kuluttua. Ja siitä se sitten urkeni uudelleen tämä eduskuntaura, ja siitä koikaapista sitten tuli sitten pysyvän neulontaa. Ja tässä ollaan. Et sillä tavalla se suopovaihe oli tietysti hyvin mielenkiintoinen, vaikka minä en ollut erinomaisen kiinnostunut sinne menemään, niin kyllä se jälkikäteislaskennassa on katsottava, että se oli sikäli positiivinen kokemus, että aukassa se sitä maailmaa ihan uudella tavalla. Et sen jälkeen voi, eihän minä sitä ennen tästä maailmasta mitään tiennyt. Mutta siellä on, ja se on tuolla kirjassa kerrottukin, että siellä oli yksi henkilö, joka oli aivan ratkaiseva tässä. Se oli niin sanottu Miss Kaarina Kykkänen. Ja hän oli semmoinen ikäneito, joka oli aloittanut 40, hän oli 1922 syntynyt. Ja aloittanut uransa sota-aikana sisäministeriön tutkintaelimessä, ja sitten ollut kenraali Hägglundin sihteerinä siinä vaiheessa, kun kenraali Hägglund, nykyään tunnetun kenraali isä, oli sotavankileirien päällikkö. Ja Miss Kaarina oli sen vaiheen siellä. Ja sitten kun Punainen Valpo, sosiaalidemokraattisen Wagerholmin vähemmistöhallitus, päätti lakkauttaa tuon Punaisen Valpon, vuonna 1948, niin että uusi vähemmän värikäs turvallisuuspoliisi perustettiin Suomeen Suopon nimellä, niin siinähän vaihdettiin henkilökuntakin lähes kokonaan. Ulkomaalaisyksikköön jäi henkilökunta, mutta koko muu yli 300 ihmisen työntekijäkunta niin vaihdettiin. Ja tämä Miss Kaarina oli yksi niitä työntekijöitä, jotka tuli ensimmäisten joukossa silloin tammikuun alkupäivinä 1949 sinne taloon.
Ja hän oli siitä lähtien ollut sekä talon kirjaaja että päällikösihteeri. Ja kun minut olisin nimitetty, niin minulla kävi delegaatioita sieltä talosta, että se pitää se vanha haaska heittää sieltä pois. Ja minä sanoin, että no katsotaanhan nyt ensin, että minkälainen se on ja, ja ennen kuin heitetään ketään mihinkään. Ja minä en olisi kerta kaikkien pärjännyt ilman tätä miskaarnäkykkästä siinä talossa. Siis, siinä oli aika paljon ulkomaan matkoja, siinä aikana Kaarina komensi taloa ja piti ohjaukset tiukalla ja hän oli hyvin monipuolinen ihminen ja häntä on kiittäminen siitä ja sitä paitsi minähän nyt opin sitten maailman tavoillekin hänen kauttansa, koska hän tiesi aina miten pitää menetellä. Ja muun muassa ilmeisesti hänellä oli hyviä yhteyksiä myös presidentin kansliaan, että jos sielläkin oli jotain protokollaan liittyviä ongelmia tai valtiohallinnossa missä tahansa ulkoministeriössä, jos missä Karnelle soitti, niin hän sitten kertoi, miten on aina menetetty. Ja se oli erityisen hienoa, että presidentti Koivisto sitten kutsui hänet yhtenä vuonna omana ihtenään myös Linnan juhliin. Hän osasi antaa se suuren arvo sille, kun oli. Mutta hän oli semmoinen henkilö, joka nyt tuossa kirjassa tulee esille ja syystäkin, koska hän oli merkkihenkilö. Ja, mutta 67-vuotiaana hän lipesi minun käsistäni. Siinä olisi ollut vielä lainsäädännöllinen mahdollisuus jatkaa hänen virkauransa, mutta hän ei kerta kaikkiaan suostunut. Että se jäi nyt vähän kesken, muutama vuosi kesken, että se miskaarinen palvelus. Joo, se suopoaika oli kyllä hyvin erikoinen. Se Suomen asema oli, niin kuin presidentti Koivisto aina monesti sanoi, että onhan se vähän hankalaa, jos on toinen käsi taakse sidottua ja toisella pitää osua sitten ja yrittää pitää puolensa sinne sen tänne. Et se oli vähän sordino päällä piti olla ja tulosta kuitenkin piti tulla. Mutta kaiken kaikkiaan kyllä minä kuvittelisin, että siitä suopa-ajasta aika hyvin selvittiin. Ja minun onneni oli se, että minä olin sinä aikana ja että minulla oli vain yksi esimies aina kulloinkin. Ja se helpotti sitä hommaa sitten. En haluaisi olla nyt niissä housuissa, että nykyinen maailma on paljon sotkuisempi kuin silloin. Silloin oli ystävät ja viholliset tiedossa ja mustavalkoisessa maailmassa askaroitiin. Mutta kuitenkin sillä tavalla, että ei nyt jokaiseen miinaan astuttu, joita kuitenkin runsaasti oli sitten siellä polussa ja polun varrella. Joo, eiköhän tämä nyt riitä minun alustuksessa, Pekka kertoo loput. Joo, kyllä Seppo on tietysti tämänkin tilaisuuden se päähenkilö, mikä tuohon kirjaan tulee, eikä mulla substanssipuolella ole tietenkään mitään lisättävää, mutta mä voin vähän kertoa, miten se lähti liikkeelle, mutta toivon kyllä, että sitten vähän kerrot näistä. Tässä kirjassahan on sieltä suopuajalta, niin siellä on muutama päähenkilö. Mainitsit jo tuon Kaarina Kykkäsen, mutta sitten tietysti molemmat presidentit, Urho Kekkonen ja Mauno Koivisto. Ja sitten notorinen Viktor Vladimirov, joka oli Neuvostoliiton suurlähetystön varsinainen vallankäyttäjä ja KGB:n residentti täällä Helsingissä. Että tuossa kirjassa on kuvailtu aika yksityiskohtaisesti näitä tapaamisia. Mähän Sepon eka kerran taisin tavata jollain valtiovierailulla, kun siihen aikaan, Koiviston aikaan, niin suojelupoliisin päällikkö Tiitinen oli kaikissa valtuuskunnissa mukana. Ja siellä mä sitten Helsingin Sanomien nöysipoikana taisi olla Jugoslaviaan ja sitten Japaniin ja mainitsin tuon Kiinankin olin mukana. Ja siellä mä opin tuntemaan, että tämä pelottavan suopun päällikkö niin oli kohtuullisen joviaalia juttuja tuntui piisaavan ja siellä lentokentillä, kun joskus roikuttiin ja lentoja odoteltiin tai mitä siellä nyt sitten kuitenkin ei heti päästy, niin
rohkenin vaihtaa muutaman sanan ja totesin, että harvinaisen sananalainen mies, että siltä ole. Ja sitten mä oon tietysti minun ammatin takia törmätty säännöllisesti. Taisin tehdä ensimmäisenä haastattelun, kun sitten siirryit eduskuntaan, että sain toimituspäällikkö Savolalta käsky, että Tiitisestä haastattelua, ja sitten sovittiin Tällin kauppatorille, ja siellä tämä pelätyn salaisen poliisin päällikkö istui ja söi mansikoita. Teimme sen haastattelun. Okei, sitten matkan varrella varsinkin eduskunnassa sitten, kun tulit sinne, niin sattui ja tapahtui paljon, ja aina eduskunnan kuppilassa, kun tavattiin, niin juteltiin näitä asioita, ja ne jäi tietysti mieleen, ja en yhtään ihmettele, että sitten kun eläköidyt, niin oli varmasti kiinnostusta siihen, että muistelmat tekisit, ja muistan sitten, taisit siellä läksiäistilaisuudessa sitten sanoa, että en ole vielä päättänyt, mutta jos ne joskus tehdään, niin kyllä sä pääset niitä tekemään. Ja sitten mä siinä vuosi kului, ja Seppo oli riittävästi oikonut matonhapsuja kotonaan kiikkustuolissa pitkästyneenä. Sitten minä sain Puskaradion kautta viesti, että liha voi olla altis, että nyt kannattaa soittaa. Ja sitten me lähdettiin liikkeelle, ja se täytyy tunnustus antaa Sepolle, että kun hän oli sen päätöksen tehnyt, niin sitten mentiin kyllä todella niin kuin päättäväisesti läpi. Ja Seppo kuvailikin tuossa, mikä se prosessi oli. Mulla oli se tavoite, kun Sepon todella tunnen, ja teistäkin moni ehkä hänet tuntee ja tietää, että hän on hyvä, valtava hieno tarinankertoja, niin mä halusin ne sen takia ehdottomasti tietysti nauhoittaa, mutta myös sitten, että joku ammattilainen ne purkaa sanasta sanaan ja käyttää sitä, että tuossa kirjassa tulisi se ääni. Se, jos siitä joskus äänikirja tehdään, niin eihän sitä kukaan muu voi lukea kuin sinä, koska eihän se kukaan muu saa sitä soundia siihen. Mutta sitä tehtiin, ja se oli erittäin kiinnostava matka. Mä oon historiafriikki ja tykkään lukea historiaa koko ajan. Ja tietysti suopoja, supoja, vakoiluja, KGB ja kaikki nämä on sellaisia asioita, jotka kiinnostaa. Ja mä nyt oon kuitenkin kans syntynyt sillä tavalla, että muistan jotain siitäkin ajasta, kun Neuvostoliitto oli olemassa ja se poliittinen paine oli vahva. Ja oli tosi kiinnostavaa päästä kurkistamaan ikään kuin kulissien taakse. Seppo kuvaili ne tapahtumat. On sanottu joissakin arvosteluissa, että tuossa nyt ei hirvittävästi uusia paljastuksia ole. Ehkä niin, mutta minulle se päämäärä oli se, että me pääsemme niin kuin Sepon silmin katsomaan niitä tapahtumia. Miltä se suojelupoliisin päällikön kautta näytti se maailma silloin. Ja ne keskeiset suuret vakoilutapahtumat ja muut on siinä tietysti mukana. Ja niistä on muun muassa Supon historiassa ihan Kimmo Rentola ansiokkaasti ne käynyt läpi ja todennäköisesti käytti vähän samaa materiaalia kuin mulla. Mutta se mappi, jossa on kirjoitettu ne pöytäkirjat tai muistiinpanot koneella puhtaaksi presidenttien tapaamista ensin Kekkosen kanssa ja sitten Koiviston kanssa, niin se on toisinpäin, no niin, ensin Koiviston kanssa sitten. No joo, mutta että siis aikajärjestys oli se, että mä aloitin sieltä Kekkosesta, niin sehän oli semmoista huikeaa, että mä toissa kesänä mökillä luin sen ja katsoin, että tämä on niin valtava määrä materiaalia, että mä hukun tänne alle, jos mä lähden kaikkea perkkaamaan. Ja sitten me mentiin, valittiin vaan päähyökkäyslinjat ja siltä pohjalta tämä tehtiin. Ja sitten tietysti yhtään väheksymättä sitten Sepon aikaa eduskunnassa, josta hän myös niin kuin hyvin eläväisellä tavalla pystyy kuvaamaan meidän valtiosääntöuudistukset, joissa oli mukana merkittävällä tavalla Suomen integraatiokehitys ja tietysti ne kuuluisat 100-vuotisjuhlat, jossa se kuuluisa juhlaviinin hinta nousi, ja se oli siellä Etelä-Afrikassa 5,80 euroa, ja sitten kun se lopulta oli lasku kaikkineen maksettu, oli 70 euroa pullo. Mutta se suurella mielihyvällä kuulema nautittiin. Viimeistä pulloa myy. Joo, mutta minun mielestä ei oikein, että minä jaarittelen tästä, mutta mä toivoisin, että sä kertoisit esimerkiksi Vladimirovista nyt. Luonnehtisit kahta presidenttiä, jotka tapasit, minkälaisia henkilöitä he olivat, jos sillä lähettäisiin. Ota tämä Vladimirov nyt käsittelyyn ensin. Se on mun myös sanottava, että tässä on tämä Tiitisen lista, joka on se seksikkäin aihe kaikkien
kollegojen mielestä ja muuta. Sekin on tässä käsitelty. Ja niillä laillisilla kuulustelumenetelmillä, jotka minulla oli käytettävissä, niin saatiin sitten tuon verran aikaa siitä. Mutta jos vähän kertoisit, mä uskon, että yleisö varmaan haluaisi kuulla Vladimirovista. Joo. Niin, no se minuthan nimitettiin sinne suojelupoliisiin helmikuun alussa 1978. Tapahtui nimitys kuitenkin niin, että virkaan piti astua vapunpäivänä. Ja tarkoitus oli, että minä sinne asti hoidan vanhaa virkaani, eli siis eduskunnan perustuslakivaliokunnan ja ulkoisen valiokunnan yhteistä sihteerin virkaa. Ja käytännössä hoisin sitä sitten sen kevätistuntokauden loppuun. Eli mä olin sitten touko- ja kesäkuun, silloin 78, sekä Suopon päällikkö että eduskunnan perustuslakivaliokunnan ja ulkoisen valiokunnan sihteeri. Ja sain kahta palkkaakin kyllä. Joo. Mutta huhtikuussa 78 sitten tapahtui, että yhden ulkoasianvaliokunnan kokouksen jälkeen minua lähestyi sitten ulkoasianvaliokunnan silloinen jäsen Ahti Karjalainen. Ja sanoi, että hän on saanut presidentiltä tehtävän tutustuttaa minut erääseen henkilöön. Ja että tässä tarkoituksessa, jos mulle sopii, niin pitäisi tulla tiettyyn osoitteeseen Munkkiniemessä, että siellä on sitten iltapäivä, tai ne on alkuillan, ne on kuudelta vissiin on se tilaisuus. Ja sinne tämä henkilö, johon minun piti tutustua, tulee. Ja kun minä sinne menin, niin siellä on sitten tämmöinen hyvin elegantisti pukeutunut, hyvin hoidetuilla viiksillä oleva englantilaista lordia muistuttava harmaantunut herrasmies, tämä Viktor Mihailovich Vladimirov. Ja sitten ilmeni, että hän on se henkilö, jonka kautta nyt sitten hyvänsä ja huononsa, mitä Neuvostoliiton päin asioita tulee, niin hoidetaan. Eli hänen kerrottiin olevan se kanava, jota kautta nyt sitten kaikki tiedot suomalaisten tällä sektorilla liikkuu sitten eteenpäin. Tämä oli siis huhtikuun lopussa, just ennen kuin minä otin viran vastaan sitten toukokuun alussa. Minähän en ollut koskaan henkilökohtaisesti tavannut presidentti Kekkosta ennen sitä. Minun ensimmäinen tapaamiseni oli Tamminiemessä sitten jo virkaan astuneena toukokuun alkupäivinä 1978. Ja siinähän Kekkonen hyvin selkeästi toi esille sen marssijärjestyksen ja sanoi, että hän ei tehnyt minun kanssani koskaan sinun kauppaa. Minä en voi herrastella sillä, että minä olisin ollut Kekkosen kanssa sinut. Kekkonen sanoi, että teillä pitää olla aina teillä pitää olla aina ehdotus kussakin asiassa siitä, miten asiassa menetellään. Minä sitten päätän, tehdäänkö niin vai mitenkä tehdään. Ja siinä yhteydessä tietysti selveni myös, kun minä tietysti kerroin, että minä olen tämmöisen Vladimirovin tavannut olosuhteissa, joissa taustalla oli tämä presidentin antama toimeksianto, niin hän sitten vahvisti, että sitä kautta sitten tämä yhteydenpito neuvostoliittolaisiin tapahtui. Ja siitähän se alkoi tuohon Vladimirovin kanssa ja minusta hänen kanssaan työskentely oli hyvin selvä piirteistä
Ja kun molemmin puolin noudatettiin selkeitä periaatteita, niin siinä ei ollut mitään ongelmia. Ja hän ei ollut koskaan aggressiivinen niissä puheissaan. Että kyllä ne pysyy asiassa kaiken aikaa. Ja olihan siitä jo silloinkin tieto, että hänellä oli myöskin suora yhteys presidentti Kekkoseen ja myöhemmin sitten myös presidentti Koivistoon, niin että se kaikki ties kyllä tämän peruskuvion, miten tämä homma toimii. Ja Vladimirista on sanottava, että kun hänelle vaikka miten vaikeita asioita ilmoitti, esimerkiksi se, silloin kun oli joko presidentti Kekkosen tai Koiviston kanssa päädytty siihen, että joitakuta Neuvostoliiton lähetystön erilaisilla peitteillä olevia tiedusteluhenkilöitä on lähetettävä pois Suomesta, niin kun tämä ilmoitus tuli ja hän tiesi, että sen päätöksen takana on myös presidentti, niin ei hän protestoinut millään lailla. Se oli nappulat yhdessä, kun jos presidentti on jotain päättänyt, niin sitten niin mennään. Ja se oli selvä peli sillä tavalla. Hänen seuraansa Karasov yritti vähän iltalypsyä kerran ja se oli ihan siinä loppuvaiheessa 90 vuonna. Ja sitten hän rupesi puhumaan siitä, että mitä hän eduskunnassakin ajatellaan, jos siellä saataisiin tietää, että minä olen siirtynyt nyt näin neuvostovastaisille linjoille, että tämmöisiä päätöksiä hänelle tuon tiedoksi. Niin minä sitten sanoin hänelle, että nyt kirjoita oikein itsellesi ylös, että silloin kun minä olen tähän virkaan tullut, niin minä olen tehnyt itselleni hyvin selväksi sen, että minun omalla karrierille ja omilla edulla ei ole mitään tekemistä tämän viranhoidon kanssa, että sille ei anneta minkäännäköistä merkitystä silloin, kun niitä virkatehtäviä hoidetaan, että siinä ei ole mitään minkäännäköistä vaikutusta. Ja sitten minä kerroin presidentti Koivistolle sen, että mitä se Karasov mulle yritti selittää. Niin presidentti oli sitä mieltä, että sanoi mulle, että ilmoita Felixille, että hänelle on valmis audienssi presidentin luo, että tulkoon selittämään saman presidentin. Silloin tuli Felixille aika töpinä töppösiin ja sanoi, että nyt Felixin puutteellinen suomen kielen taito on tehnyt teppos. Ja minä sanoin, että perustuksena puheeseen. Ja lähtikö nämä äijät siinä ajassa, kun on presidentin kanssa päätetty? Kyllähän sitten suostui siihen. Ei mennyt Koiviston luo esittämään samoja ajatuksia. Kyllä se semmoista oli. Mites jos mä keskeytän tässä, niin musta oli yksi herkullisimpia vaiheita oli se, kun Vladimirov sitten lopullisesti otti tavallaan sen tehtaan kadun haltuunsa, niin sehän liittyi siihen vaiheeseen, kun Stepano joutui lähtemään maasta. Ja se on minusta yksi niin kuin mielenpainuvimpia tarinoita tuossa, että millä tavalla hän sitten sulle kertoi, että miten tämä kiista on ratkennut. Olitte matkalla Porkkalan niemelle hänen Vladimirin kesäasunnolla. Niin, ja joo. Jos sen tarina mä mielellään kuuntelen nyt kymmenennen kerran. Niin. No joo, se oli 70, elettiin siis vuotta 79, meillä oli ollut eduskuntavaalit silloin kevättalvella. Ja sitten kaikki oli näyttänyt siltä, että kokoomuspuolue voittaa vaalit ja sitten Tassin kirjeenvaihtaja oli tehnyt ilmeisesti, tai Pravdan kirjeenvaihtaja oli tehnyt Pravdaa varten
pääkirjoitusluonnoksen täällä Helsingissä näistä Suomen vaaleista. Ja silloinen suurlähettiläs Stepanov oli sormeillut tätä pääkirjoitusta, tätä luonnosta. Ja se sitten tuli aika jyrkäsävyinen muun muassa siinä, että jos niin kävisi, että kokoomuspuolue voittaa, niin sitten Suomen neuvostoliiton alati kehittyvät ystävyyssuhteet joutuu vakavaan vaaraan. Ja sitten tuota kokoomus voitti ne vaalit ja siinä vaiheessa sitten ilmeisesti Vladimir ryhtyi kiinnittämään Moskovan huomiota täältä siihen, että tässä on ollut tämmöisiä virheliikkeitä lähettilään taholta ja niillä oli koko ajan tietty rivaliteettiasema täällä olemassa ja sitten Vladimir, silloin kun oltiin siinä automatkalla sinne Porkkalaan, niin sitten sanoi, että niin, nyt on ollut pari viikkoa, että emme ole tienneet, kumpiko meistä lähtee, suurlähettiläskö vaiko minä. Mutta nyt on Moskova päättänyt, että suurlähettiläs lähtee. Ja eihän voi olla niin, että Neuvostoliiton suurlähettiläs kuvittelee olevansa Suomen varapresidentti. Eikä ole myöskään Neuvostoliitolle eduksi, että Neuvostoliiton Suomen suurlähettiläs puhuu Suomessa yleisesti ymmärrettäviä kieliä. Minä voin taata sinulle, tämän jälkeen Neuvostoliitto ei enää koskaan lähetä Suomeen yhtään sellaista suurlähettilästä, joka puhuu mitään yleisesti ymmärrettävää kieltä. Suomessa yleisesti ymmärrettävä kieltä. Joo, ja no se oli Victorin tämmöisiä voitonlauluja, ja hän sai sitten ylennyksen, siihen asti hän oli lähetystöneuvos, ja sitten hänestä tuli ministerineuvos. Hänellä on ollut myös toinen kuva tälle uudelle suurlähettiläälle, mitkä hänen tärkeimmät vastuualueet tulee Niin sanoi, että tämän jälkeen kaikki poliittiset kysymykset kulkevat minun kauttani. Ja suurlähettilän päätehtävä on varmistaa, että suomalaiset arvohenkilöt istuvat Neuvostoliiton suurlähetysten pöydässä heille kuuluvilla paikoilla. Ja että pöydällä olevien kynttilöiden väri sointuu pöytäliinan väriin. Tuo oli aika hyvä imitaatio. Vielä yksi ehkä pointti ennen kuin lopetetaan tämä tässä meidän vuorosanojen vaihto, niin on se, että sitten kuitenkin kun glasnost alkoi Neuvostoliitossa levitä ja se alkoi hävitä tätä kilpavarustelua Yhdysvaltojen kanssa ja tuli jonkinnäköistä suojasäätäkin, niin kyllähän Suomessakin sitten osattiin käyttää ne tilanteet hyväksi ja sähän kerroit myös, että Koivisto hyvin nopeasti sitten reagoi muun muassa siihen, että miten me suhtaudumme Neuvostoliitosta tuleviin loikkareihin. Että siinähän sitten käytettiin se liikkumavara ja ilmoitettiin tiettyjä asioita, jos sitä vielä. Koko loikkarikysymys oli Suomelle tosi hankala. Ja minulle hyvin hankala. Tulen arka kaiken puolin, että ehkä tämä on semmoinen, joka voitaisiin tässä yhteydessä vielä käsitellä. Joo, se loikkarikysymys oli tosi hankala, koska niitähän ei nyt kovin paljon tullut, ehkä 5-6 vuodessa. Mutta silloin kun ne tuli, niin silloin oli todella paniikki päällä, että miten se tapahtuu. Ja yleensähän ne tuli, siis Virosta tuli hyvin harvoin, siis todella harvoin, ja se on luojan lykky. Siis tuo vesimatka on kuitenkin eri juttu kuin metsäreitit ja yleensä ne tuli ei tuosta Kaakkois-Suomesta, koska siinä on niin paljon asutusta ja siinä on myös Neuvostoliiton puolella oli siis raja erittäin tiukasti vartioitu. Et siitä ei yleensä kukaan edes yrittänyt läpi. Ne tuli sitten Pohjois-Karjalasta, Kainuun seudulta tai Lapista.
ne mitä tuli. Ja siinä oli sitten aina se ongelma, että ei tiennyt, että onko ne todellisia vai onko ne virkatehtävissä olevia. Silloin kun presidentti Koivisto tuli 82, oli tullut niin kuin valittuna presidenttinä virkansa, niin kesällä 82 sieltä tuli jonossa näitä virkamiehiä. Ja sitten mä puhuin presidentille, että voinko mä ilmoittaa tuota Vladimirille, että lopettakaa nyt tämä kokeilu, että eikö he ole nähnyt, että Koivisto jatkaa entistä linjaa näissä, että tämä pelleily on syytä lopettaa. Ja minä sitten presidentin antamilla valtuuksilla niin Vladimirille sanoin, että on syytä lopettaa tämä pelleily. Ja sitten ne loppuivat. Siinä laajuudessa, kun niitä tuli. No niitä silloin tällöin aina tuli ja muutama harhaiskuhan meille tapahtui, että niitähän yritettiin selvittää, että onko ne todellisia vai ja mistä on kysymys. Ja joitakuita sitten hoidettiin Ruotsiin. Ja Lappeenrannan piiritoimiston päällikkö Simo Siira kuljetti yhdenkin niin tuonne Tukholmaan asti. Se piti pukea kiireistä kantapäähän sinne välille, kun se, ettei se olisi siellä lautalla herättänyt huomiota, kun se pukeutuminen oli vähän erilainen. Ja noin. Mutta siinä, kun se pääsi, niin sehän vaati päästä heti Neuvostoliiton suurlähetystöön ja ilmoitti, että suomalaiset ja ruotsalaiset viranomaiset on kidnappannut hänet. Sitä en, se halusi asyyliä, mutta tämmöisiä pitkälle meneviä virkamiestoimia välillä sattui. Mutta nämä oli hyvin vaikeita sitten ratkaista, että onko ne todellisia vai ei. Joitakuta sitten lähetettiin Ruotsiin ja sinne jäikin, mutta sitten sattui näitä. Kaksi kertaa löytiin kämmen pehmeeseen näissä Ruotsin toimituksissa. Mutta sitten kun elettiin vuotta 1987 ja glasnost oli jo aika pitkällä ja sitten presidentti Koivistolla oli virallinen valtiovierailu Neuvostoliittoon ja se oli maanantai aamu, iltapäivällä piti sinne lähteä, niin heti kun mä olin 8 tullut Ratakadulle, niin siellä oli ilmoitus, että me on mentävä heti presidentin luon linnaan silloin aamulla. Ja asia oli se, että presidentti sanoi, että mitäs minä tuumaan, jos nyt ilmoitetaan venäläisille tämän vierailun aikana. Että tämän koomi ei anneta näitä loikkareita takaisin, elleivät ne pysty osoittamaan, että nämä loikkarit on syyllistynyt vakaviin rikoksiin Neuvostoliitossa. Että tämmöinen ilmoitus pitäisi tehdä. Ja sitten kun tiedettiin, että silloinen KGB-presidentti eli Karasov on siellä vastaanottojonossa Moskovassa lentokentällä, niin sovittiin presidentin kanssa, että minä sitten sanon tälle Karasoville, että minulla on tärkeä ilmoitus presidentiltä hänelle ja että voitaisiinko siellä Rossia hotellissa, jossa tämä valtuuskunta presidentti pari asuu Kremlissä, mutta sitten valtuuskunta asuu siellä Rossia hotellissa, että voitaisiinko siellä heti tavata, niin minä kerron sitten, että mikä tämä viesti on. Ja siihen kuului sitten se, että jos Neuvostoliitolla on huomauttamista tähän Suomen ilmoittamaan uuteen linjaan, niin millä tahansa tasolla sen vierailuyhteydessä niin on valmius siitä keskustella. Ja kun minä olin tämän tehnyt, niin sen koomi ei siitä asiasta kuulunut sillä vierailulla, eikä koskaan sen jälkeen mitään. Eli se otettiin annettuna sitten. Kyllä, ja sitten toinen muutos, joka tuli Koiviston aikana, oli tietysti tämä, että ensimmäisessä palaverissa Kekkosen kanssa hän kysyi sulta heti, että mikä on SKP:n sisäinen tilanne. Niin. Ja mulla löytyy tämmöisen tyhjä. Suopo seurasi kommunisteja ihan kategorisesti niin kuin kokonaisuutena ja sai hyviä tietoja sinun mukaan. Koivisto sai semmoiset paperit, että olisi niiltä Kekkonen, niiltä seisomilta voi osallistua SKP:n poliittisen toimikunnan kokouksiin. Mutta siinäkin tuli sitten muutos Koiviston aikana. Hän päätti, että tätä ei nyt enää sitten koko porukkaa tarvitse seurata. Niin, Koivisto kävi semmoisen
yksin puhelun siinä minun kuullen sosialismin teorian kehityksestä ja Taisto Sinisalon myönteisestä roolista suomalaisen laitavasemmiston pitämisestä kuitenkin jotenkin tien puolella eikä tieojassa ja eikä anarkismissa ja oli sitä mieltä, että kommunistia ei enää tämmöisenä ideologisena liikkeenä seurata. Mutta silti piti kuitenkin tietää, että jos siellä jotain tossupoikkeamaa on. Ei niin kuin joukkoliikkeenä seurata, mutta yksilöistä piti tietää, että ei vahinkoja satu. Ja Suopohan sai yllättävältä suunnalta apua siinä kommunistien seuraamisessa. Seppo kertoo tuossa kirjassa, että aina vapualla tiedonantaja julkaisi nämä vapputervehdykset, niin se on yhtä hyvin kaikki olisi voinut käydä ilmoittautumassa Tehtaankadulla. Anteeksi, Ratakadulla, että sieltä saatiin arkistoihin aina päivitys. Sehän piti lyhentämättömänä se tiekkari panna arkistoon, koska se tämmöinen virallis ilmoitus, ketkä on aatteen palossa saavuttanut absoluuttisen tason. Hyvä. Tässä varmaan on tämä osuus, mutta mielellään jos joku haluaa jotain kysyä. Joo. Onko tän päällä? On. Kiitoksia. Tämä oli mainiota juttelua ja kun mä oon sattunut olemaan tuon Sepon kanssa eduskunnassa samaan aikaan töissä, mitä vähän toistakymmentä vuotta me oltiin päällekkäin siellä. Niin tämä hyvin todistaa sen minun mielikuvani, että me muun muassa istuttiin joitakin yhteisiä työryhmiä ja ne aloitettiin yleensä kahvijuonilla ja jutustelulla. Niin taito ei ole hävinnyt minnekään, hän osaa kiinnostavasti kertoa erilaisia asioita. Kiitoksia tästä. En rupea kuulostelemaan sua tästä kirjasta. Pekka teki sen paremmin kuin minä, mutta sen sijaan yleisöltäni haluaisin kuulla puheenvuoroja ja siellä on heti oiva Björk-Pakka ensimmäisenä. Se ehkä on päällä. Kuuluuko? Kuuluuko? Ei. Niin, se on just niin, että se on tuolla sen äänikä. No nyt kuuluu. Joo. No joo, kun tässä nyt tuli viimeksi mainittu SKP, niin katsoin asiakseni puuttua. Mutta sen verran ennen kuin tähän pääasiaan, niin haluaisin omasta puolestani kiittää kirjasta sekä Seppoa sen sisällöstä ja Pekkaa myöskin, että sitä on sopivasti tiivistetty. Koska muutenhan siitä olisi tullut 1000-sivuinen opus hyvin helposti. Lipponenkinhan sai äkkiä. Eikä hän käsitellyt kuin muistaakseni 5 vuotta ja pääsi kuitenkin melkein Jeesukseen asti sukuselvitykset. Mutta niin, myöskin haluaisin kiittää siitä, että kirjan jakautuminen 3 osaan, nuoruus, tämä suopon vaihe, ja sitten tämä eduskuntavaihe, joka teki sitten Seppo Tiitisestä ilmeisesti yhden parhaimman Suomen perustuslain asiantuntijan, joka myöskin on syytä mainita tässäkin yhteydessä. Mutta palaisin tähän kommunistien juttuun. Mä ymmärtäisin näin, että kun sinä tulit Suopoon punaisen valpon jälkeen, siis muodostettuun turvallisuussuojelupoliisiin, ja Kekkonen taas oli nuoruusedessaan ollut EK, eli Ohranan, etsivän keskuspoliisin palveluksessa. Ja Valkoisen valpon. Niin, ja Valkoisen valponkin, niin. Ja hänelle tietysti nuoruuden tehtäviin oli kuulunut nimenomaan kommunistiksi epäiltyjen kuulustelut ja siihen liittyvä asia. Ja ilmeisesti tämä jatkui sitten vielä päästöjen valtakunnan huipulle. Mutta sen verran mä mietin, että miksi siinä piti nyt tuolla tiekkari ottaa, eihän sillä ollut mitään merkitystä. Sitä paljon ennen
Diekkaria, niin oli jo ilmestynyt Sven Laineen vihreä kirja, jossa oli kommunistit lueteltu tähdittäin, ketkä oli kunnanvaltuutettuja, kansanedustajaehdokkaita, sairaalaopiston käyneitä ja sitten vielä Moskovan koulun käyneitä, johon melkein kaikki minäkin kuuluin. No itse asiassa mä yritin kysyä tuolta Kimmo Ruoholalta, joka teki Ratakatu 12 historiikkia. Rentola. Että löytyykö sieltä maininta vuodelta 35 EK:n asiakirjoista, jolloin minut tiettävästi ensimmäisen kerran on Suomessa viety etsivän keskuspoliisin tutkintakoppiin Terijoella, kun perhe tuli Neuvostoliitosta tänne. Minä olin semmoinen 1,5 vuoden ikäinen poika. Ja sen jälkeen siellä on sitten nimi ilmeisesti säilynyt. No, toisaalta siis tämä Sven Laineen kirjahan myytiin nimenomaan työnantajille. Sehän oli musta kirja. Ja ainakin silloin muistan, että Imatran kaupunginjohtaja maksoi siitä kai maltaita kirjasta, joka asiatiedot oli kerätty virallisesta Sirola-opiston vuosikirjasta, virallinen kirja, joka oli jokaisessa valtionkirjastossa käytettävä, niin voi. No joo, okei. Okay. Mutta toinen asia, joka tuossa sinun jutussa tuli esiin, tämä yhteys Vladimiroviin. Tämä on aika jännä, kun ajattelee, miten toisen suuren valtion päällikköä puristetaan siitä, että kun hänen sukulaisensa ovat olleet keskustelussa Venäjän suurlähetystön edustajien kanssa, niin mikä olisikaan sinun tilanteesi silloin jos olisi täällä sama ollut meininki kuin tuolla isossa naapurissa Rapakon takana? No, mulla on aika vahvasti selkonen ja siinä, niin kuin kerroin tuossa, niin tämä yhteys Vladimiroviin oli presidentti Kekkosen komennosta luotu. Ja sitä kautta, katsomassa kun siinä oli just se Suomen kylmän sodan aikainen systeemiero moniin muihin maihin, että nämä hankalimmat asiat hoidettiin ei diplomaatti teitse, vaan suoraan KGB:n residentin kautta, niin että ne meni peräkammarista peräkammariin suoraan. Suomen presidentit päätti ja se päätös kerrottiin KGB:n residentille ja sitä kautta se meni, no silloin kun Vladimirov oli siinä 70-luvulla ja 80-luvun alussa, niin Andropov oli nouseva tähti, oli Neuvostoliiton KGB:n päällikkö ja nousemassa sitten NKP:n pääsihteeriksi, koko Neuvostoliiton ykköseksi. Ja minähän, se oli kai 78 syksy, kun Suopon tuli Neuvostokarjalan lehti ja siellä oli sitten laaja artikkeli KGB:n päällikkö Andropovin vierailusta Karjalan sosiaalisessa neuvostotasavallassa ja miten hän oli sitten mielialaa kohentanut suurella puheilla paikallisille rajajoukoille ja muillekin asiaharrastajille ja sitten hänen tämä puheensa oli siihen referoitu ja sitten aina oli välipantu, että päättymättömiä myrskyisiä suosio-osoituksia tai muuta vastaavaa. Ja siinä puheessa hän otti kantaa ulkopoliittisiin kysymyksiin. Ja minä kiinnitin huomiota siihen, että tämä nyt on jotain uutta, koska siihen asti Neuvostoliitossa oli ulkopolitiikasta puhunut vain Brezhnev, NKP:n pääsihteeri, pääministeri Kosygin, ulkoministeri Gromyko ja puolustusministeri Ustinov, eikä muutu.
Ja nyt tuli viides henkilö, uusi henkilö, ja minä kiikutin sen Neuvostokarjalan lehden tietyin osin alleviivattuna Kekkoselle. Ja sanoin, että tässä saattaa olla nyt tässä perimys, kun siinä on koko ajan, että kuka seuraa Brezhnevin, kun Brezhnev oli huonossa hapessa jo silloin 70-luvun lopussa. Niin siitä nimessä, että tässä saattaa olla jotain osvittaa siitä, mitä tulee. Ja niin kuin tulikin. Ja Vladimirov kertoi mulle sitten suoraan, että hän on suorassa yhteydessä Andropoviin. Ja kun minä ensimmäisen kerran 79 läksin Neuvostoliittoon, niin hän antoi mulle semmoiset ohjeet, että sitten kun olet Moskovassa, niin jos sitten tulee huomiota herättävän koukas henkilö paikalle, unohda kaikki muut isännät sen jälkeen, niin kuin niitä ei olisi ikinä ollutkaan. Ja kiinnitä kaikki huomio sitten tähän isokokoiseen henkilöön. Tulee vaan isä aurinkoiseen, joka sillä tavalla, mutta ei hän koskaan tullut minun näköpiiriin. Minun edeltäjänä Arvo Pentti oli tavannut Andropovin kyllä. Mutta se ei ollut ilmeisesti ollut erittäin antoisa, koska sitä ei ollut haluttu sitten, ei haluttu enää jatkaa. Että ja se oli ehkä minun onnenikin, että minä en tavannut häntä koskaan. Tästä näkee, niin nämä kaksi vastausta osoittaa, että suojelupoliisin päällikön hommissa pysyi hyvin kartalla, kun luki tiedonantaja ja Neuvostokarjalla. Niin. Siinä oli. Tiedonantaja nyt oli siitä, että ne oli tämä SKP:n vähemmistö, jota lähinnä pidettiin uhkana. Ja johonka Vladimir suhtautui erittäin kielteisesti kaiken aikaa. Ja myös kainulaiseen. Ei se sanoa niinkään, vaan kyllä. Kyllä. Joo, kiitoksia. Löytyykö muita halukkaita kysymyksen esittäjiä? Annetaan Pirkkolahdelle ensin. Siitä kirjasta ei käy ihan selviä, miksi se on suopo, eikä supo. Kerro se meille. Ja toinen, mikä hämmästyttää tuossa kirjassa, on se hirveän vahva verkosto, jonka ehdit tässä suopon tehtävässä hankkia itsellesi ympäri maailmaa. Niin siitä vähän, olisi kiva kuulla vähän lisää. Niin, se suopo, minusta se on kielenvastainen ja arvoton, koska siinä tavu menee rikki. Ja se peruste on vaan se, että tietokoneissa niin tämmöisissä yhteyksissä, lyhenteiden yhteydessä on vain 4 kirjainmerkkiä käytettävissä. Niin se on sitten tehty supoksi. Mutta minusta se, ja silloin nämä eniten suopoon vieroksuvasti suhtautuneet vasemmistolaiset, nehän käytti sitä myös hakkumasanana suopoa. Mutta minusta, kun ei nimimiestä pahenna, ellei mies nimeä, niin minusta se suopo, sen voi sanoa ruman sanan niin kuin se on. Mikä sitä yhteistyöstä? Niin, no sitten nämä yhteydet. Silloin kun minä tulin suopoon, niin nämä länsiyhteydet, siis tämä oli niin kuin katastrofin hoitamista varten tämä Neuvostoliitto-yhteys. Eli silloin kun se konflikti oli koko ajan sillä suunnalla, niin se konfliktin seuraamuksia piti saada hoidettua. Ja se kanava oli sitä varten. Mutta sitten nämä yhteistyösuhteet länteen olivat aika ohuet. Täällä oli siis Amerikan, Yhdysvaltojen, Iso-Britannian ja Saksan liittotasavallan tiedustelupalvelut edustettuina. Ja ne asemapäälliköt ilmoittautui ja ilmoitti alaisensa, ketä apuvakoijia heillä täällä on. Ystävällismieliset teki näin. Paitsi Ranska ei tehnyt, ja kun ei tehnyt ja jäi kiinni, niin sitten konflikti olikin valmis. Ja tietysti Pohjoismaiden kesken oli hyvä yhteistyö. Ja 80 syksyllä minä sitten olin ottanut Kekkösen kanssa esille sen, että nämä yhteydet Euroopan maihin on liian ohuet. Ja olin kuullut, että Hollanti on joskus ollut yhteys, ja kysyin lupaa lähteä luomaan semmoisia.
ja hän antoi sen luvan ja mä läksin Paasikiven patsaan paljastustilaisuudesta Haakiin, silloin Amsterdamiin ja Haakiin, 80 marraskuulla. Ja siitä se alkoi ja siitä koko kerää purkautui, koska sitten tämä Hollannin Binnenlandse Veiligheidsdiensten päällikkö Peter de Haan sanoi mulle, että jos sinä haluat laajempia yhteyksiä Eurooppaan, niin hän voisi tutustuttaa minut erääseen henkilöön, ja jos minä sen kanssa pääsen kunnon väleihin, niin sulla on Eurooppa auki. Ja se oli Monsieur Albert Raas, Belgian tiedustelupalvelun johtaja, jonka kanssa vieläkin niin vähintään kuukausittain ollaan puhelinyhteydessä. Ja tavataankin toisinaan. Se on nyt jo yli 80, se on 85 tällä hetkellä sekin. Mutta hän oli sitten mulla tukena, kun mentiin silloin sitten Euroopan yhteisön maalta. Minä olin sitten sopinut presidentti Koiviston kanssa 82 jälkeen, että miten näitä yhteyksiä laajennetaan. Ja sitten mentiin maalta kaikki Euroopan yhteisön maat läpi ja luotiin suhteet niin, että silloin kun minä 90 jäin siitä pois, niin kaikkiin muihin paitsi Kreikkaan olikin sitten jo yhteydet. Joo, sitten oli Jakob Söderman ja sitten Heikki Punnonen. Vai pyysit sä? En. Et pyytänyt, no Heikki Punnonen. Mä yleensä en ehkä. Eikö sä heilautit sormeas? Minulla on ollut kunnia olla toimija Vladimirovin neuvonantajana. Hän nimittäin tuli kerran vastaan Töölön kadulla ja kysyi, anteeksi, voittekohan sanoa, missä on Apollon katu? Ja minä neuvoin hänet Apollon kadulle. Mutta tuo aika jännästi tuli juuri tuossa viimeisessä puheenvuorossa. Tuli tuo läntinen suunta, jota olin ajatellut kysyä. Mutta kysynpä sen sijaan sitten hieman täsmennetysti, että kuinka Ruotsin Seppon kanssa oli yhteistyö? Miten tiivistä? Tämä oli se, joka minuakin kiinnitti huomiota tuosta kirjaanlukijasta, että Ruotsista sä et kovin paljon puhunut, Norjasta jopa enemmän. Niin, koska se on vakavasti otettavampi. Sekin selitty siis. Miten pitäisi käsittää? No, minä annan hyvää esimerkki. Oli rajamiehet oli itärajalla ottanut kiinni ruotsalaisia, jotka yritti loikata Venäjälle, Neuvostoliittoon. Rajamiehet aina luovutti ne suojelupoliisille, suojelupoliisi kuulusteli. Ja sitten se piti lähettää Ruotsiin takaisin. Ja minä soitin sitten, Sven-Oke Hjelmruutille, Seepon päällikölle, ja sanoin, että minä laitan tämän tulemaan, että se tulee saatteen. Se sanoi, että älä suota tuhlaa rahoja, että pane tulemaan vaan lentokoneella, kun koneeseen panet, niin he ottaa sitten Arlandassa kopia. 2 viikkoa meni, niin se soitti, että et laittanut. Tässä meidän varmasti laitoin, vaan täytyy saanut koppin noin 2 viikkoa 20 partioautolla etsinyt sitä Tukholmaa-alueella. Siis tämä on ihan tyypillinen tämä Ruotsi. Siis sillä porukalla, kun ei ole minkäännäköistä käsitystä vaarasta. 200 vuoteen ei ole ollut minkäännäköistä vaaran tilannetta. Siitä ei tule kerrassa mitään. No katsokaa, kun Palmen murha oli. Tämä Hjelmrud soitti mulle silloin 1:30 ja sanoi, että Palme on murha. No minä panin hösselit täällä päälle. Pääministeri Sorsa oli Heinolan mökillä. Sinne laitettiin turvamiehet heti. Meillä lyötiin lentokenttä täyteen hälytykseen. Ruotsissa annettiin komento poliisipartioille tarkkailla terroristin näköisiä henkilöitä autoliikenteessä. Arlandassa ei tapahtunut yhtään mitään, ei kerrassa mitään. Sitten meillä oli 2 kuukautta siitä niin ensimmäinen pohjoismainen päällikkökokous Tanskassa. Ja Hjelmrud toi hienot moniväridiagrammit, miten eri
henkilöstöryhmät on tehnyt ylitöitä palmimurhan selvittämiseksi. Mutta sitten meillä on semmoinen ratkaiseva kysymys meillä kaikilla muilla, että en missä tuloksia. Niistä ei puhuttu mitään, mutta diagrammat oli erittäin monimutkaiset tekomeetrit. Tämä oli siis yleensä aina näin. Ja siis tämä ulkomaalaispoliisi, siitähän me kävimme keskustelua. Siis kun ruotsalaiset ei nähnyt mitään yhteyttä kansallisen turvallisuuden ja ulkomaalaisten maahantulon välillä. Ja siitä on hirmuinen riita sekä ruotsalaisilla pienempi riita tanskalaisten kanssa, vähän isompi riita norjalaisten kanssa ja täysjumi meidän ja Islannin kanssa, joilla oli täystieto siitä, että kuka täällä oli. Koska meillä nyt oli 20 000 ulkomaalaisperäistä siihen aikaan eikä yhtään yli. Mutta ruotsalaiset ei sitä tajunnut. Kirjassa on yksi tapaus, että agentti unohti kaikki asiapaperit vaalimaalle. Niin, vaalimaan tuli jo. Sitten kun se tuli tuota tiedustelumatkalta Neuvostoliitosta, niin Siira kävi antamassa sen takaisin näitä, että Joo, no tämä vaan vahvistaa sitä epäilystä, että suomalaisilla aina on ruotsalaisia. Mutta kuitenkin siinä kirjan lopussa sanat Ruotsista hyvin myönteisen kuvan. No mutta Ruotsina on Suomelle ollut välttämätön. Ja vaikka niitä on nyt tämä vaaran tuntu poistunut matkasta. Ja siis Suomi on saanut kaiken oleellisen siitä yhteydestä Ruotsiin, joka vuosisatoja jatkuu. Ja koko kulttuuri ja esimerkiksi tämä meidän parlamentaarinen päätöksentekokoneisto, niin sitä on harjoiteltu siinä kuin muutkin ruotsalaiset jo sieltä Arvokan valtiopäivistä lähtien 1400-luvulta. Ja suomalaiset on ollut ihan normaaleja ruotsalaisia osallistunut Ruotsin valtiopäivätoimintaan, ja joka oli monessa suhteessa kehittyneitä maailmassa jo. Alkoi olla 1600-luvulta lähti. Suomen nämä ulko- ja turvallisuuspoliittiset ratkaisut, niin kuin nyt nähdään, niin meillähän eletään edelleen siinä samassa turvallisuuspoliittisessa kehikossa, kun Ruotsi oli 1750-luvulla. Meillä on selvät hatut ja selvät myssyt, ja niiden mukaan koko systeemi toimii edelleen. Ja niin kauan kuin myssyt on vallassa, niin Suomikin pysyy elossa. Niin, että pikkuvihaa pitäisi koittaa välttää. Yksi kysymys, kun Neuvostoliitolla oli ilmeisesti aika tehokas pakoiluorganisaatio täällä Suomessa. Aika tehokas. Ainakin oli ihmisiä paljon, niin onko nyt Suopolla tiedossa, ovatko ne saaneet jotakin hyödyllistä tietoa Suomesta? Ja onko tästä selvää tullut, että onko joku vakoilija nyt pärjännyt hyvin ja saanut sellaista tietoa vietyä Neuvostoliittoa, joka olisi vähän Suomelle vahingollista tai muuten harmillista? No toivottavasti mahdollisimman vähän. Sitähän yritettiin estää. Ja katsokaa se 1970 ja erityisesti 80-luvun iso kysymys oli tämä korkean läntisen teknologian vientikieltojärjestelmä blokkirajan yli. Amerikkalaiset on perustanut tämmöisen kokoomjärjestön ja tehnyt sitten nämä kokoomlistat sisäls ne korkeatasoiset uusimmat läntisen teknologian tuotteet, joita ei saanut viedä blokkirajan yli. Ja CIA valvoi sitä maailmanlaajuisesti, myös Suomessa. Ja jos tässä rikkomuksia suomalaisten osalta olisi tapahtunut, niin se olisi sellaisen teknologian saanti myös Suomelle omaan käyttöön olisi loppunut tykkänään. Ja esimerkiksi Nokiahan oli silloin nousussa, ja sen takia Nokian kanssa Suopo oli 1980-luvun lukupaita ja peppu. Ja kaikessa mentiin yhtä jalkaan. Ja,
ja tuettiin toisiamme. Ja juuri sen takia piti pitää tiukka kuri siinä, että tätä kokoomussäännöstöä ei Suomessa rikottu. Ja jos siinä jotain tapahtui, niin siihen puututtiin. Ja siinähän oli sitten se, siis se suursiivous, joka on tuossa kirjassa kuvattu silloin 84 vuoden lopussa, 85 vuoden alussa, jolloin minä olin sitten kirjoittanut semmoisen kokonaismuistion siitä, että mikä se idänkaupan tila on. Ja Koivisto sitten määräsi, että nämä vuorineuvokset sekä Teollisuuden keskusliiton puitteissa että Rakennusteollisuuden keskusliiton puitteissa, niin ne kutsutaan koolle tämmöisiin erillisiin informaatiotilaisuuksiin ja että sen muistion mukaiset selvät rajat pannaan siihen, että minkälaisia hyvikkeiden muotoja ja kaupantien muotoja katsotaan sallituiksi ja mitä ei. Ja jos sitten joku rikkoo näitä pelisääntöjä vastaan, niin sillä ei sitten ole enää kiintiötä siinä Neuvostoliiton kaupassa, jota käytiin vaihtokauppana. Ja Koivisto valtuutti minut ilmoittamaan, että presidentti nyt sitten haluaa listan niistä vuorineuvoksista ja muista teollisuuden johtajista, jotka on kuulemassa tämän informaation. Ja jos sitten niiden menettely on ristiriidassa sen kanssa, mitä ne on kuullut, niin sitten päättyy tämä asianomaisen firman kiintiö neuvostokaupassa. Ja sen takia Koivistolle sitten sekä Teollisuuden keskusliitto että Rakennusteollisuuden keskusliitto toimitti mulle listat, ketkä siellä oli näissä informaatiotilaisuuksissa paikalla, ja minä toimitin ne Koivistolle, ja ne oli siinä Koiviston kuuluisessa kassakaapissa sitten nämä listat. Joo, se on aika koruton kuvaus tuota yhdenlaisen korruption olemassaolosta ja toisaalta myös sen suitsimisesta, se sun kirjaskuvaus. Koska sitähän se asiallisesti ottaen kyllä oli. Onko? Siellä on puheenvuoron käyttäjä. Jaha, Erkki Aho. Erkki, joo. Kiitos. No tästä varmaan kuuluu. Ei puhu mikkiin, niin me saadaan, se nauhalle. Selvä juttu, joo. Kiitos Seppo erinomaisesta kirjasta ja kunniasta olla jopa siinä mukana. Ja toteat siinä virkakautesi alkuvaiheessa, että sait tämmöisen tiedustelutehtävän, joka oli niinku tavallaan pientä esikoulutusta tulevaa Suopan päällikköä varten. Ja nyt tässä vähän kevennän sen verran tätä asiaa ja kysyn Tsepolta, että saitko niin kuin riittävästi aineistoa raportoitavaksi Marjatta Väänäselle? Ei Marjatta Väänäselle, mutta Väijyvoitto Kalliolle kyllä. Joo, ei tämän enempää. Meillä on tässä hyvä yhteistyö 70-luvun kouluhallituksessa. Varma voitto Kallio. Syntynyt vuonna 20. Niin. Varma voitto. Joo. Kirjassa, että tällainen mainta siellä oli ja sanoit, että se oli tavallaan ensimmäinen opetusministeri, Uffen sijaisministeri armeijassa aikana. Joo, tämä on tätä Sepo ja minun yhteistä historiaa opetusministeriön ajalta. Joo, mehän istuimme semmoisessa työryhmässä, jonka piti uudistaa ammattioppilaitosten oppilaitosdemokratia. Mä luulen, että se oli peruskoulun oppilaitosdemokratia jopa, jossa me istuttiin. Mutta en ole ihan varma enää, siitä on 40 vuotta aikaa. Joo, mutta se suuri kiista käytiin kouluneuvostoista ja ristiäänestyksestä. Joo, siinä me ei tarvittu kumpikaan olla mukana sen järjestelmän luomisessa. Siihen minä törmäsin sitten tuolla sivistysvaliokunnassa. Joo, mä olin semmoisen toimikunnan sihteeri, joka taas seurasi sitä. Ja taisi olla Erkki Aho, taisi olla sen puheenjohtaja.
Mutta tota, joo. Joo, mä oon Torsti Poutanen ja kiitos hyvästä kirjasta. Mä itse olin aikanaan kouluneuvoston jäsenenä muutama, mutta pääsin tuota omakohtaisesti sitä kokemaan. No onneksi se homma loppui aika lyhyen. Minusta kouluaisen näkökulmassa siinä ei ollut mitään järkeä. Mutta tätä asiaa, niin tuossa kirjassa niin parissa kohtaa hyvin lyhyesti mainitaan myöskin tämä Akulov. Akulov ja tuota, hän oli myöskin käsittääkseni jossain määrin mielenkiintoinen henkilö. The most brilliant PR line KGB officer ever in the West. Niin. Oli tämän Gordievskin Suomen kautta loikanneen tuota, neuvostoloikkarin luonnehdinta tästä elohopeasta. Niin, se oli silloin 70-luvun hänen karkotus taisi mennä vähän monimutkaisemmin kuin mitä siinä kirjassa kerrotaan, mutta... Niin, tämä on hyvin yksinkertaisesti. Niin. Se oli Kekkosen potkumaali. Niin, no, mä olen ymmärtänyt, että hän oli kyllä jo paljastumassa hänen vakoilunsa. Siinä niin. Ääniolavusta jo paljastamassa, että tuota, piti sitten potkaista pois yhdessä ajoa. Mutta oikeastaan se mun kysymys oli, että silloin 84 tai 5, kun hän tuli sitten uudestaan Suomeen, niin kirjassa mainitsette, että tuota, presidentti Kekkonen oli sen, ei kun presidentti Koivisto sen hyväksyi, ja viittaatte johonkin Akulovin SDP-yhteyksiin. Voisiko niitä hiukan avata? Mitä se tarkoittaa? Niin, nyt Akulovin osalta on muistettava se, että hän oli useamman kerran niin kuin Vladimirovkin Suomessa. Ja silloin 70-luvun alussa hän oli siis todella terävä tämmöinen poliittinen analysoija, mutta aivan onnettoman taitamaton värväri. Ja hän oli sitten yrittänyt värvätä Japanin suurlähetystön auton kuljettajan venäläisten palvelukseen ja jäi siitä kiinni. Ja sitten hänellä oli tiettyä sählinkiä sitten tämän Jorisen ja Ernrutin suhteen. Ja kun vuonna 1972 oli sitten YYA-sopimuksen, eikö 73, oli YYA-sopimuksen 25-vuotisjuhla. Ja presidentti Pat Corney tuli tänne, niin siinä yhteydessä sitten Arvo Pentti oli puhunut asiasta Kekkosen kanssa, ja Kekkonen päätti hoitaa sen itse ja sanoi Pat Corneylle, että vie mennessä, äläkä lähetä minun aikana. Eli se oli tämmöinen Kekkosen amerikkalaisen jalkapallon potkumaali. Siinä vaiheessa tämä Akulov. Ja sitten tuota, kun tultiin, Vladimirov oli lähdössä pois 84 lopussa, joulukuussa, niin Vladimirov sanoi mulle, että Moskova ehdottaa, että minun seuraajakseni tulisi Akulov, mutta sehän on täysin sopimatonta. Neuvostoliitto ei voi tehdä Suomelle tätä, että kun Kekkonen on henkilökohtaisesti heittänyt Akulovin ulos, niin hänet pannaan sitten Neuvostoliiton pääedustajaksi Suomeen. No, ne sitten harkitsi uudelleen ja Karasovista tuli se pääedustaja, mutta Akulov haluttiin lähettää Suomeen. No, silloin Väyrynen oli ulkoministeri ja Väyrynen vastusti Akulovin tuloa. Ja no, minä sitten otin sen esille presidentti Koiviston kanssa, että mitä tässä nyt tehdään, että Väyrynen tuntuu vastustavan presidentti Koivisto sitten sanoi, että Akulovin suhteenhan ei ollut semmoista klausuuria, että niin kuin minun aikaan tehtiin aina, että kuka kerran jäi kiinni, niin se oli ulos eikä koskaan paluuta. Niin Koivisto sanoi, että Akulovin suhteenhan on paluumahdollisuus, kun Kekkonen sitoi sen omaa presidenttikauteensa. Oli sitä mieltä, että Akulov pitäisi päästä maahan. Ja minä sanoin, että no mikä siinä, mutta tuota, pannaan nyt kuitenkin sillä tavalla, että Akulov tulee viimeisen varoituksen saaneena.
että ei virheliikkeitä sitten. No, Akulov sitten sen vuoden 83 87 vaalikauden lopussa niin rupesi häsläämään Kepu ja demareiden välissä. Ja tuo Karasov oli elokuussa 86 käymässä minun mökillä Timolassa. Niin minä sanoin Karasoville, että nyt järjestä jäitä Akulovi hattuun. että se muistaa sen, että se on tullut viimeisen varoituksen saaneena tänne. Ja enää meidän puolueet osaa ihan riidille kesken, että siinä ei enää ulkopuolista katalysaattoria tarvita. Että kun minä kahden viikon kuluttua tulen täältä Leppävirralta Helsinkiin, niin Akulla pitää olla pää viilentynyt. Ja Karasov sai riittävän viilen tuuletuksen aikaan siinä. Akulov sitten vähän akerausta hellitti. Sepon kanssa on ollut se ongelma tätä kirjaa tehdessä, että kun se on saatu valmiiksi viimeinen peste löytö, niin sitten tulee taas uusia juttuja. On varmaan kolme kertaa repinyt tuon kirjan auki ja panut taas uutta kamaa sisään ja niitä tulee taas lisää. Joo, uusia painoksia. Kyllä. Se on kaikki se olenne, mikä... Yksi asia sitten jäi pois ja se, joka olisi pitänyt olla siinä eduskuntavaiheessa, se on tämä hallituksen muodostumismenettely. Se, että miten se saatiin kirjattua sitten pakoeessa semmoisessa kuin mikä se on, kun se liittyy siihen jättämään eroon 2003. Ja minä sen ruutupaperille sitten tuolla juhannusaattona silloin 2003 Leppävirralla kirjoitin ja sitten kun se piti saattaa sitten presidentti Halosen tietoon Korfulle samana päivänä, niin se sitten minun sihteeri, niin kuin Lipponen pyysi tekemään minun aikataulun uuden hallituksen muodostamiseksi. Siis minuuttiaikataulu, päivä- ja minuuttiaikataulu. Ja minä sen sitten tein ja erehyn puoli tuntia, että se puolta tuntia aikaisemmin muodostui tämä hallitus, kun minä olin siihen. Se on sillä lailla hämmästyttävää, että siihen samaan hässäkkään osui tietysti isäni hautajaiset, joihin Tarja osallistui. Se luultavasti sotki aikatauluja siellä. Sä et varmaan tiennyt sitä. Joo. Näyttäisi siltä, että kenelläkään ei ole kysyttävää, joten... Saanko Kirstillä on. Niin, joo, ei, minulla on vaan tämä. Se varmaan tuli siinä aluksi, mutta mä... Puhun nyt itsekin mikrofoniin, kuin muitakin käsket. Joo, eli se tuli varmaan aluksi, mutta kun me savolaisia ollaan ja sieltä samalta kylältä, ja sinä oot sitten terävä kuin partaveitsi, niin nämä minun savolaiset ystävät siellä Varkaudessa, niin ne ihmettelee, että minun on pyydetty kysymään, että etkö sä todella sitä Tiitisen listaa muista? Se on se ja mä sanoin, että me tämä striimataan, että Seppo vastaa, että meidän ei tarvitse sitten siellä puhua siitä. Mä ajattelin, että tämä meni sillä Pekan huomautuksella, mutta mä olisin ollut hämmästynyt, jos ei tämä olisi tullut esille. Joo. Eli se on totta, että sinä et todella muista? No en. Vaikka olet niin utelias, niin kuin me savolaiset ollaan. Minusta pitää nyt muistaa se, että minun jälkeen on Suopossa ollut 4 muuta henkilöä päällikkönä, eikä kukaan ole niistä korvansa lotkauttanut sille listalle, ja se on ollut heidän kassakaapissa tai missä lien nyt, mutta sinne se jäi, ja en ottanut yhtään kopiota edes siitä kappaleesta itselle, niin sitä ei pidetty niin merkittävänä silloin. Tähän kysytään, meiltä on aina kysytty, niin. Ja meidän yleensä standarditoimintatapa on tässä kysyä, en kysyjän nimi ja sitten mä kysyn Sepolta, että kuulostaako tutulta. Joo, ja sitä paitsi, sitten on vielä yksi näkökohta. Siis, tämä on vähän kafkamainen tämä näkökulma, minkä tuon, mutta onneksi minä en nyt muista yhtään nimeä siitä listalta, mutta vaikka muistasinkin, niin minä en voi sitä muistaa, koska korkein hallinto-oikeus on 2 kertaa päättänyt, että tätä ei anneta julki, niin sitä ei anneta, sitä ei eläkeukot voi muistaa.
Sekin on näkökulma. Mutta onneksi en fyysisestikään muista, koska siinä ilmeisesti ei ollut semmoisia nimiä, jotka olisi herättänyt minkäännäköistä reaktiota. Joo, hyvät tilaisuuden osanottajat. Taitaa olla niin, että me kiittelemme ja kumartelemme Sepolle ja Pekalle. Tämä on ollut mielenkiintoinen tilaisuus ja yksi parhaita yleisömenestyksiä, mitä meillä on ollut. Ehkä joskus on ollut enemmän nuijalla lyöty, mutta eipä paljoa ainakaan. Enpä nyt sitten osaa oikeastaan muuta kuin paitsi tietysti ojentaa kiitokset toi Kirsti nää mulle toi. Mä en ihan tarkkaan tiedä mitä tää on, Kato. Mutta teille ne kuulemat kuuluvat. Siellä näyttää olevan työväen tutkimusta, jota ainakin kommunistien osalta Seppo on harrastanut. Kapinaruno. No hyvin välillisesti. Kapinarunokirjoja 3 kappaletta. Hyvä. Että no niin, ne on niin kuin suoraan suopoon. Joo, kiitos. Ja samat joo. Pekalle. Ja mä oletan, että tämä kolmas on tarkoitettu rouva Koivistoon. Ja kiitoksia kaikille. Ja ehkä tähän hätään voi sitten vielä toivottaa